Aha. Siinä se kuulkaa on. Ja minä olen tässä. Erittäin isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Kyllä. Nyt me aloitamme selvittämään, että missä kondiksessa tällä hetkellä on tuo meidän Transformers-saappi, eli entinen Sammal-saappi. Ja me ruvetaan selvittelemään sitä hommaa, että millä toiminnalla me saataisiin tuo tuosta ajokuntoon liikkeelle. Ja koska meikäläisen jutut tahtoo välillä vähän pomppia, mulla ei oikein ole semmoista kauheasti semmoista tyyliä, että mä tekisin niin sanotusti ihan tasaisesti koko ajan samaa projektisarjaa, vaan nämä videot on nyt meikäläisen elämästä, eli mä teuhan näiden autoaiheisten juttujen kanssa, niin kannattaa melkein ottaa niin, että, ja kissuja näkyy välillä myös, kannattaa ottaa melkein kanava tilaukseen ja pistää kilikalloa soimaan, niin pysyt kärryillä. Lähestulkoon joka päivä tulee nykyään sitten videoita. Eli me otetaan nyt käsittelyyn tuo. Yes. Mulla on tällainen erillinen otsavalo, millä mä nyt näytän tätä valoa erikseen tästä, koska tää tahtoo olla tää kameran oma loisteputki, kun salamavalo vähän hankala tähän hommaan. No, en mä tiedä, onko tämä käynyt yhtään se helpompi. Katsotaan, millä mallilla se on. Eli se nyt joka tapauksessa on täällä ryteikössä. Tätä on jossakin vaiheessa välillä vähän sen herätelty henkiin. Eli sehän on tämä Transformers-appi, niin sehän on transitin tekniikkaa paikallansa. Ja tässä on jotakin kaikennäköisiä kivoja pönttöjä tänne on jäänyt. Niin, siellä on mielenkiintoista romua. Siinä on meidän Spectra. Eli siihen laitettiin joskus ketjujakin päälle. Ne otetaan kyllä pois sieltä. Mihinkään rautaa mä teloin jo jalkani. Eli tuommoiset ketjut, mutta ne on vähän onnettomat, surkeat, kolohot, ketjut. Siellä on tosiaan Transitin tekniikkaa, alustaa, jota turpotettiin, lisättiin syöttöä. Mutta tällä hetkellä siellä on turpo kumminkin pois. Niitä on tarvittu muuhun käyttöön. Katsotaan tuonne sisälle, millä mallilla siellä on paikat. Jaha, valo tippu sinne. Ja saman tien sitten menee ovi kiinni, kun valo tippuu. Mitä täällä on? Ratti puuttuu. Täällä on istuimet, miten sattuu. Täällä on joku ruohonleikkurin raato. Tai tuo osittain. Täällä on puolihomeinen katon verhoilu. Takapenkki näyttää homeiselta, mutta se ei ole sitä. Nuo on saapin sisustaa tuommoista. Ai että kuulkaa, kun vielä tällaisen käyttöautoksi saisi tällaisen aidon saapin. Mutta siellä on joka tapauksessa akkuhan meillä tulee tuonne. Se on ollutkin tuolla. Ja jonkun verranhan tämä vehejä on ottanut ruostehapettumaa itseensä, koska näitä nyt ei ole ihan kauheasti ruostesuojailtu. Eli tämähän on koteloitu. Eli täällä on transitin alustaa. Älyttömän jäykkä tuo ohjaus, koska sieltä on poistettu transitin tuo ohjaus tehostin. Se on hajonnut, siinä on jotakin vikaa. Mutta joka tapauksessa tilanne on nyt joka tapauksessa sellainen, että me napataan tuo konepelti tuosta auki ja tutkitaan, että missä kondiksessa se on. Onkohan mä kuulkaa niin, että mä oon itse tehnyt tänne jonkinnäköisiä ilmanottoreikiä. Ja tuo ilmanottoreijät on ollut tarkoitus sitä varten, että sieltä kiertää ilma tuonne tuulilasille. Puhaltimen moottori täällä on, mutta se puhaltimen moottori muistaakseni ei ole kytkettynä. Siis se ei ole niin kuin virtaetuus suoraan. Mun mielestä siellä on puhaltimen moottori. Ja mun mielestä siellä on lasinpesurinkin mekanismit, jotka on tuon saapin omat lasinpesurin mekanismit. Ja sammaleet on säilytetty Sammalsaap-ajoilta. Eli napataan tuo konepelti auki. Tämä liitospelti me tehtiin tähän silloin itse, eli tää on hitsattu ja näköjään on hieman ottanut ruostetta itseensä, koska eihän näitä ole kuulkaa mitenkään
ruostekäsitelty silloin. Tai ruostekäsitelty on. Mutta tosiaan tosta on niinku tarkoitus, että sinne menee niinku ilma tonne ikkunalle. Mutta se joka tapauksessa on siinä. Täältä kuulkaa tulo aivan taidottoman, taidettavan nätisti kuulkaa. On niitä autoissakin, tavallisissakin autoissa epämääräisempiä. Eli sieltä tulo kaikki ne johdot, mitä tarvitaan valoille. Ja täällä on kuulkaa laturi paikallansa. Mä en ole ihan varma, että onko se toiminut edes ihan täysin niin sanotusti oikein. Mun mielestä se on ladannut kyllä. Katsotaan öljytilannetta. Öljyä on koneessa. Joo. Ja täällä on kuulkaa lämmityslaitesysteemihän. Täältä on jotenkin... Mitenkäs? Täällä oli joku juttu. Tuolla on lämmityslaitteelle putket. Mä en muista, mitä sille oli tehty jotakin. Ilmansuodatin näköjään puuttuu. Ruiskuputket on paikallansa, syöttöpumppu on paikallansa, niitä ei ole poistettu. Ylävesiletku on, se on muuten lainattu driftinkin ransittiin. Turboahdin tosta, se on lainattu. Hyvä puoli on se, että tämä putki on tässä paikallansa, niin tämä ei aiheuta niinku kauheita vahinkoa, että tämä moottori voi käynnistää, kun tämä on niinku näin. Eli tosta on ollut turbon öljypaluu ja... Turpo on ollut tässä ja siitä on ollut pakoputki sitten. Mutta mulla on vähän jotakin muita juttuja mielessä. Mutta hetkinen, katsotaanpas. Tuolla on öljynpaineanturi. Se on laitettu näköjään kiinni. Täältä on jossakin vaiheessa oli lainattuna pois. Eli periaatteessa meiltä puuttuu akku ja sitten meiltä puuttuu polttoainetankki mun mielestä. Tämähän tarkoittaa sitä, että me tarvitaan rakkaat katsojat ja ystävät. Akku tähän, että me päästään kokeilemaan, että starttaako tämä. Ja koska mulla on akku ja rajallinen määrä, niin mehän otetaan kuulkaa täältä Opelista konepelti auki. Ja otetaan tuolta. Napataan täältä konepelti auki. Siellähän se kuulkaa on. Turbodiisseli. Jaha, majava tuli jeesaamaan. Otetaan akku tuosta. Se on siinä. Mä isken sen paikallensa ja kokeillaan. Ei kokki, kuulkaa komia. Vaihdekevin nuppi. Siellä on ihan ransiitin vaihdelaatikko. Elikkä kokeillaan, laitetaan täältä kenkää. Ja jos se kipinöi, ei kipinöi. Elikkä ei ole mitään hätää. Laitetaan se siihen ja huitastahan kiinni. Meillä on päävirta katkaisin tossa, niin sen pitäisi toimia, mutta sen toiminnan kanssa on ollut vähän sen ongelmia. Mä en tiedä, onko meillä joku häiriö laturissa vai mikä, koska mun mielestä se ei katkaise ihan täysin sitä. Niin kuin ei sammuta moottoria ihan heti tuo päävirta katkaisimen kääntäminen. Ja se, että päävirtahan ilmeisesti pitäisi olla miinuksessa, mieluummin, niin tässä on plussassa. Koitetaan. Valot nyt ainakin syttyy jotakin valoja. Kokeillaan tosiaan. Starttihan on tuossa. Kun mä muistasin vaan, että kuinka tämä on ollut. Täältä, joo, kattokaa. Siinä palaa valo tuossa. Tuosta, ei. Valot toimii. Toimiiko takanakin jotakin? Nehän kuulkaa näyttää nuo valot. Komia. Aivan sairaan komia. Siinä on kuulkaa valot siis kondiksessa. Täällä kabiinissa palaa. Kokeillaan. Nyt kokeillaan starttia. Jännittää, pikkusen jännittää. Oi, oi! Sehän starttaa ja tehokkaa. Siis aivan mahtavaa. Tuohan starttaa ja tehokkaasti. Nyt kuulkaa, tästä homma etenee. Otetaan päävirre pois vielä ja haetaan vähän starttiainetta tuonne. No joo, nyt kaadetaan, kuulkaa, täällä on jotakin epämääräistä tavaraa. Niin kaadetaan sitä tuonne koneeseen ja sitten otetaan vähän... jotakin ruosteen irrotinta sinne. Noniin. Ja ne on siellä.
Ja nyt hypätään puikkoihin ja kokeillaan startata. Jaha! Mitähän tuo majava tuolla hommaa? Se voi kohta säikähtää, kokeillaan. Aha! Justiin muuten mieleen, että tässä vehkeessähän ei todellakaan ole minkään valtakunnan hehkua. Ja nyt kun meillä ei ole polttoainesäiliöitä virallista tuolla paikallansa, niin se ei saa ihan täydellisesti tuota polttoainemateriaalia, mutta meillä on toivoa. Hei rakkaat ystävät ja katsojat, nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei! Hei! Otatko sä akun kengän irti sieltä? Oi nyt jestas, valot pois. Ai niin joo, siinähän on muuten pitkät. Ei kun lyhyet ja pitkät, siinä on molemmat erikseen. Joo. Mikä tuo? Mä en kuulkaa muista, mikä tämä on. Ai niin, siellä on vilku.